Tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin, vaikka tässä lukee Farmison 19 peli, niin me ei pelata sitä peliä. Äsken pelattiin sitä peliä, nyt pelataan Visin planeettia. Ettei se lähde itsestään tästä, ei koskaan tiedä. Eilen pelasin tätä vähän aikaa aikani kuluksi. Ja nyt jatketaan siitä, että eilen jäin tota Visin planeetista Pohjois-Karolineen 42. osa Visin planeetista video numero 2888 eli 2888 ja nyt siis Visin planeettia pelataan Pohjois-Karolineen ja videon pituus noin puoli tuntia ja ne tota pitratee ja tekopäivä on tänään 19.9. En tiedä, koska julkaisen tämän videon. Kaksi Minecraftia on valmiina tällä hetkellä entuudestaan. Ja sitten se varmaan se 19 pelin Vastelandi. Ensimmäinen osa. Se tulee varmasti ennen se Vastelandi tätä, mutta siis kuvaan nyt tähän yhden videon, niin mähän joka päivä julkaisen videota nykyään. Tämä kun joskus silloin tällöin aina näitä videoita julkaisin. Muutaman päivän välein, noin viikkoa varmaan, mutta päivän välein on. Ja onkin jaksanut tässä, kun täytin 60 vuotta tässä justiin kesällä. Kesäpäivänä, seisauspäivänä. Niin en tässä jaksa enää, vanha mies enää jaksa tehdä. Joo, mennäänpä katsoa tonne ja menetin viimeksi nuo kalasyötit tässä mulla ei ole nyt kun näitä smalkot paljon. Tässä on hyvä paikka. Tähän mä jäin vielä. Ei tommosia heitä. Ihan siis surkea heitä. Miten voi heittää noin surkeen? Kello on 6 aamulla. Aika varovasti heittää. No nyt. Virvelöille. On paikkoja, joissa virvelöille saa isompia kaloja paikkoja, niin se onkin saa isompia kaloja. Täällä onkimispaikkoja. Ja jotta Pohjois-Karolista tämän jälkeen siis seuraava video tulee Floridasta. Sinne on pitkä matka taloudellisesti päästä Floridaan täältä. Täältä pitää etsiä ne rahat sinne. Tällä videolla ei Floridaa pääse näillä rahoilla. Se vaatii tuntien pelaamista. Ei puolen tunnin video tai 20 minuutin video. Ei riitä. Puolen tunnin video ei riitä Floridaan pääsemiseen. Se vaatii tunteja. Täällä useita päiviä pitää käydä pelaamassa, että saa rahat kasaan Floridan matkaa. Maksaa muistaakseni tuhansia, en muista tarkkaa summaa, enkä voi oikein kattoja. Oi oi oi, nyt saa ei oikein paljon. Ihme hyvin tälläkin saa, niin kun täällä smalkuttaa aika isojakin kaloja. Vaikkei mulla nyt ole niin kalasöön sirneet, vaan mitä ne kalasöön on. Ne vähän särjen näköiset, niin ne on tosi hyviä. Ne on kalliita, niitä ei saa kotolta. Täältä ei saa. Amerikan luuhauki on tässä. Se raha on sekin. Amerikan luuhauki. On ihan hennosti ja Zetalla pääsee tonne suumata ja vähän kiristetään tonne. Jäädään taas odottelemaan, jos sieltä jotain tulisi. Jalka. Aseen jalka, kun tuo satutin tuon kesällä. Osuu tota semmoseen terävää aitaa. Oli semmosia aidassa semmosia väkäsiä ja se repi tuon jalan auki tuolta säären kohdalta. Ja sitten kun oli lämmin ilma, niin se vähän niinku siinä on semmonen 5x5 senttiä tai enemmän oleva aukko tuli koko jalkaa, se lahosi siinä. Se kuumassa, mätäkuussa. Heinäkuussa tapahtui, tai eikö se elokuussa.
elokuun alussa tapahtui tämä. Sitten mä menin niittää tuolla käsiniittokoneella semmoisen sisällä tuolla moottori. Mä itse vetävän niittokoneella vielä ja sitten mulla ei ole mitään laastaria tässä päällä tai haavan päällä, se oli ihan auki. Ja sitten kaikki silput meni tähän, heinän silput meni tähän haavaan ja se on ollut tosi kipeä. Ja sieltä on niinku vähän kerrallaan se heinän silppua, niinku sehän on yrittänyt päästä eroon niitä. Ja älkää koskaan niitä, kun ilman laastaria olevaa avohaavaa mitään heiniä. Sandra, tai kengät jalassa. Oi joo, katsokaa, tällä saa näitä kalojakin. Näitäkin kaloja, tälläkin on smalkuppaa. Tää pystyy ostamaan smalkuppaa lisää. Tää on tosi hyvä asia. Tässä on viimeisiä, olin pelaamassa tää silloin, huomasin, että tällähän pystyy saamaan näitä smalkuppaa. Tää smalkuppaa pystyy siis saamaan noita latheja kissakaloja. Eli on tai mikä hiukku monni vai kisi. Itse asiassa se monni, varsinainen monni, se on joku toinen versio monnista. Monnin sukulainen, se on varsinaisen iso monnin sukulainen. Kissi, mikähän tää on. Se on ihan oma. Piikkimonni, niin se on varmaan se piikkimonni. Niin jalka sitten tulehtui pahasti ja sitten yhdessä vaiheessa tämä vasen nilkassa oli tuo haava, niin homehtui, siinä oli vihreät homeet takia. Se rasva niin kuin homehtui siitä sen kuumuudessa, se oli oikein kuumatta, silloin kun oli kuumat ilmat elokuussa, niin se jalka homehtui siitä kohdin. Vaastari mulla silloin vielä päällä sitten siinä haavassa ja sitten sen vaastarin alla niin home. Nyt mä en oo pitkään kattanut mitään vaastareita, niin ei pääse homehtuun, kun se kuivaa sitten. Kuivatessaan se ei home. On vähän ollut vaikeuksia sille elämään. Ei siis oli oikeassa jalassa, kun olisi raktarin tonne polkimeen. Se aukasi ton oikeassa jalassa semmosen samanlaisen tapaisen haavan. Se parani, kun en ollut rahtoja, mitään niittokoneen liikkeellä ruohoja, mutta sitten vasemman jalan. Vasemmassa jalassa sitten alkoi tuo haavalti, niin se heinän silkku sinne tuommoista ruohoon silkkua sinne. Vaikka mulla oli pitkät housut, alushousut jalassa, se meni jostain rakosista pääsi sitten painepalloa. Se meni vähän väärin, se syö suihku sieltä koneesta. Suoraan, vaaka suoraan. Sitten meni roskaa sinne. On ollut aika kipeä. Särkylääkkeitä on tuottaa joka päivä 1-2 kertaa päivässä. Imutaulu. En tiedä, koska paranee. Tää jalkahan voi kestää tämmönen haavan, jos on auki ollut liha ja sisämykset näkynyt sieltä. Niin sekin voi kestää jopa vuoden parantua. Vuodesta vuodesta. Ei se vieläkään. Vieläkin siellä on sitä ruohosilppua siellä jalassa. Vähän kerrallaan se yhden kerroksen sieltä on nyt miten se on? Semmoinen arvi. Arvella saan pois sitä ruohosilppua. Sitten pitäisi nyt on niinku toinen alempi kerros. Tarkoitus saada arpi siihen aikaan. Osa siitä on arpeutunut, kaikki ei ole vielä arpeutunut. Tarkoitus saada arpi siihen. Sitten se niinku hyvin. Sitä hylkisi sitä sieltä pois. Siellä jonain päivänä tapahtuu. Niin joo, tai sitten kasvaa uusi iho ja sitten se huomaa, että nyt se on ylitty kaikki semmoset aineet pois, jotka ei kuulu sinne semmoset kasvipalat. Me ei tässä kai kasvi vielä olla. Lukaiskala tänne.
heräisin. Mä vähän vielä pitää. Tässä vähän siirtää tänne päin, voi löytää uuden tommosen alojen pubin paikan, niin heti löytyy. Kannattaa vähän niinku siirtää tuolla toiseen paikkaan, kun kala ei ollut siellä edellä. Kun tää pelihan on semmonen, että tässä on tuo kalat on tuolla pohjassa niinku semmosessa, mitä sen sanoo, semmosessa soluissa tai omissa lokerikoissa, niinku ekolokeri. Se jaksaa sen, jaksat vetää, vedä sitten. Niin, se on pikku kaasia. No. Merkki siellä, että ei mene kumpaa. No. Se hevonen, että... Joku siellä vetää, koska toi... prosentit ei voi olla sivussa. Aika iso kohta, ei oo kuin 2 000. Yleensähän mulla on niissä särkikala syötteis 3 000. Ollaan niin saa melkein kaikki on kalaa. Tässä nyt ei tiedä ja... No, kohta me mennään katselemaan muita pelaajia. Tässä on monin peli tämmönen. Jossain mapeissa on paljon enemmän pelaajia. Tässä on jossain, missä on siis semmonen mappi, jossa on vähän pelaajia kokonaisuudessa, on isompia. Saattaa olla 10 pelaajia samassa mappissa. Tässä on 5. Mä katsoo muita pelaajia kohta, missä ne on. Taas minkä näkyy siinä. Ei tästä päällä mitään palaa. Lähdetään katselemaan muita pelaajia. Mä yksin olossa jo. Nyt videolle voisin käydä. Missähän täällä on pelaajia? Tuolla on joku. Missä se on? Se on jossain piilossa. Pääsin tuossa. Kiertään täällä ympäri. Se on täällä ihan piilo. Mä oon piiloutunut. Niitä ei ole ketään vaan. Se on jotenkin mennyt kaikki. Missä? Mennään täältä kautta. Tätähän ympäri pääsee. Täältä on sininen niminen, kun se on joku pelaa. Toiseen rannaan. Mistä mä pääsen sinne? Ei tästä pääse. Tuolla on tullut. Tuommoisen kala. Mikäs se on siellä? Yleensä hankkamaan matkaa. Alan
ihan turhaa, minun takia tämä lähtee. Mitäs täällä on? Tommita. Uhuu. No, ihan vaan läpää kokeillaan. Kokeillaan tästä. Mitähän täällä on? Tää on virveli. Oho, tää on tämmönen digi. Sadi. Mä yritin tällä vastaan, se on nyt kauan. Katsotaan, tuleeko tämmöisen Sadi Igillä. Nyt se tuli se tyyppi tänne. Ei tuu mun mitään, että muuhaa. Ei tuu enää polkua. Se on tätä. Tämä väline ei vaan kestä vaan. Tää on oikein näihin vesiin, jos sopii hiilikirjaa. Pari taas joku muu siihen. Tuo nanospone tulee. Liian Pohjois-Karolinissa. No, tää jonkun aikaa touhuin muuten, jo aikaisemmin kesältä. Video jäi vaan tekemättä, kun kesä olin ehtinyt. Tuoltais vähän niinku tämmösellä tämmösellä tuo vase oikein jalka. Tuossa tuli rasitusvamma siinä, kun nostin noita painokiviä tuolla viljelmällä. Olisiko mä voisin katsoa yhtä? Mutta siellä on tätä. Missä palo täällä? Painokiviä nyt tuli rasitusvamma tuossa 2 päivää sitten tuohon jalkaan. 16-3 päivää sitten. Olen nyt tämmöisellä, tänään ollut sitten eilen oli tuollaisella vapaa päivän, että tämä jalan rasitusvamma tässä helpottaa. Se on nyt hyvä parantunut silleen, että se enää särii. Se on kauhean pistä. Se on nyt pystynyt kävelemään tuolla. Jännä, kun
siima menee puitteen läpi. Mulla on jotain kelluja takaisin sinne, missä oli paikka. Ja tämmönen paikatenkkuus. Tää tuolla. Näin. Se ei ole. No niin, täällä. Miksi se on täällä? Tää tuolla. Näin. Ei mennä laskaamme, että ei mennä antaa meidän mennä sinne tänne. Pitäis kajottua, ei mitä tuo kuva. Se on tuo valo. Valottaa joku hallovelaja. Tuolla noin. Niin, jos on joku pelaaja, sillä on joku vamma. Eli jos on joku pelaaja lampu, niin vähän on valoja. Valaistuu. Ei kukaan mikään hallolle aika. Tai minä tiedän. Onko se? Hallolle valoista. Vielä olisi aikaa tässä videolla. Vähän aikaa. Tämä oli tämmöinen Pohjois-Karoliina. Käynti täällä Pohjois-Karolinassa. Nyt pääsitte tänne Visin planeetin pariin taas pitkästä aikaa. Oltiinhan me tässä joku aika sitten Missourissa, mutta tänne Pohjois-Karolinaan nyt on päässyt pitkään aikaa minun kanssani. Seuraava käy siis Floridaan, mutta sen videolta tulee varmasti lokakuussa aikaisintaan. Sinne on todella pitkä matka, kun päästä Floridaan, että menee marraskuun asti. No niinku taloudellisesti, kyllähän siis siihen pääsee, naps vaan pääsee, mutta pitää olla ne matkarahat, se maksaa lentolippu siinä Floridaan paljon. Puhumattakaan niihin muihin paikkoihin, mihin mulla olisi teoriassa mahdollisuus päästä. Mutta ei ole nyt rahaa. Ala tulpaa nyt. No, syökääs nyt kala. Nyt pitää lähteä pois. Vähän aikaa vietävä. Toivotaan saada yksi kala ennen kuin määräaika loppuu. Auttia nyt. Tää lähetään smalkurpaa, ei oo niin hyvä syötti kuin se sinnersi. Se särkikala. Sehän on semmonen täkykala, joka on elävä täkykala. Ei oo mikään kuollukala. Suomessa ei varmaan saa käyttää se elävä täkykala. Tää Amerikas ollaan täällä eri sääntö. Ja mikä Suomessa ei päde. Suomen laitien mukaan ja Yhdysvalloissa. Ja omat säännöt, ne voi päteä siellä. Ja ei se ole niin turhaa tarvitaan. Tai sekin on osavaltiokohtaista. Ja sitten tämähän on vähän silleen, että tämähän on peli, että
siitä, että tämä ei ole sama asia kuin oikea elämä siinä mielessä. Tämä voi olla sallittu asia, mutta ei oikeassa elämässä ole sallittu. Pitää aina muistaa, että tämä on peli fiktiota. Tämä peli tämä ei ole oikea elämä. Vaikka tässä on oikean elämän kaltainen. Tulin nyt sillä tavalla. Tässä pelissä ei enää kaloja veden alta. Tai voi nähdä, jos on oikein matala toi koukku ja sitten on oikein matalaa vettä, niin siinähän se näkee ne kalat kyllä. Sitten tulemiset joissakin kohdissa näkee, mutta syvästä ei näe. Mitä on täällä? Jaha, vielä yksi kohti. Vielä onko ihan kokemuksia vähän. Tehdään tämmönen testi, tuleeko täällä kaloja. Vaihdetaan tuo se meidän kohoton. Vaihdetaan tuo. Vaihdetaan tuo ovali. Tämä on 2-0. Vaihdetaan se vähän pienempään. Vaikka 1-0. Tuo. Sitten haetaan täältä jättikokoinen mato. Kokeillaan tällä. Mitähän tällä tulee? Tänähän olisi hyvä. Tää on nyt aika pieni tää koukku. Tähän hommaan sille. Oho. Ei onnistunut. Tää ei kestä. Tää on liian pieni kohoa. Pienemmin ole haikaa. Meidän pitää vaihtaa kohoa takaisin. Se on maksua painaa niin paljon tuo koukka. Mä voisin vaihtaa tähän muuten isomman takaisin kokoon. Tätä suhtaan tuolla luopuksi vajosi. On niin painava möllykkä toukka tuo. Kriketti. Tuo on kotisirkan toukka. Mikä se on? Pannaan uusi yritys. Tälläkin pitäisi tulla kissakaloja. Meillä on 106 näitä. Ei lopu kesken. No niin, täällä on siinä puskaa kuollutta ruokaa. No niin, tulkaa sitten tänne. Niin, tässä olisi oikein puskaruoka. On niin painava, vaikka tää on 4 senttiä haakasilta tää koho. Siis 4 senttinen koho, ihan järkyttävän iso koho. Suomessa voidaan kukaan kalastaa iso koho. Tai ehkä jossain mirelloilla kalastaa. Kyllä järkyttävän iso koho. Tää tulla aika puulee tuo larva. Kohta tuo toukka. Mutta upottaa 4 senttiä. 2 senttinen koho upposi. Mutta 2 senttinen normaalin ongen koho. Senttinen kuikku koko. Tuleeko täältä mitään? Pitääkö mun vielä kerran yrittää? Vielä yksi yritys. Yksi yritys vielä, vaikka on joku ukko tuli jo häyttää. Kuka tänne tuli häyttää? Sen siima näkyy. Mitä? Yrpaita. Selkis. Se. On täällä. Toi sama ukko. Ai niin juu, laitan tuon syvemmälle tuon. Laitan sen vaikka 70. Viimeinen heitto, mitä tulee vielä? Nyt sitten palaat, se. Annan vielä 4 minuuttia maksimissa aikaa tälle kalalle. Nyt syöt. Syö jo. Tää on nyt 170 sentistä. Nää monnithan on syvällä elävä. Oikein pohjassa. No niin. Nyt
Sitten otat sen naps, nyt on namia, syöpä sieltä namia. Nam. Nyt tulet, eikö tule? Vedetään vähän tänne. Nyt tulet, nami. No. Nami. Siis Borilas on vaan seuraavassa videossa, en tiedä koska sen kuvaa. Se kuvaa sitten kun pääsee sieltä Borilaa. Mun pitää saada sinne se ja sitten sinne. Siellä on hyvä kyllä Borilas, kun sieltä pystyy ostamaan sinne se ja tuloilla. Sieltä ei tarvitse lähteä kotiin hakemaan. Ainoa vaan, että välineet pysyy ehjellä. Kun välineet on kulunut. Niin, mennään tälleen, jos ei tuu palaa. Ei tuu palaa. Tääkö on tuota, mutta se säätää uudelleen tuota. Vähän eri kohtaa se sali. Pitää vähän aikaa uudelleen kättää. Noniin, täällä olisi ruokaa. Eikö mole krikkellä jäätä on? Puska toukka tarjolla. No nää pitäis kissakala, ainakin missä olis ne kalpaa, en tiedä, täällä ei tullut. Nyt meni alas, minä näin. Nyt meni vähän kurvempaa. Vedän nyt se sinne maa, sinne. Ei, ai joo, toika hyvin vedetty. Kyllä osasi olla ovella. Tosiaan minähän no pidän tässä, niin mä yleensä vedän itse tän vavan tonne selän taani. Sit se tarttuu siihen. Pääsee karkuun enää, mä oon niin vahva vapa. No niin, tuleppas tänne. Ai 106 syöttiä, tämä oli hyvä löytö, koska nythän mulla ei tarttunut. Täytyy tosi painava kauan. Tällä vavalla tulla. Nyt tulee iso kala. Ui, tuli kans. Hyvä päätös. 11,6 kiloa. Jee! Siinä on meille piikki monnia. Jätti kokoinen 111 senttinen 488 rahat ja keep. Ja siellä. Tähän on hyvä päättää tämä meidän erää. Tähän paikkaan tuo ykkeli. Ja tästä sitten menemme pois. Tästähän ei mennä tuota kautta pois. Tässä pääsee, kun tuossa liavasta painan, niin pääsee pois, mutta sitten joudun kotiin, mutta täältä painamalla menemme täältä ja kuitista painamme pois itsemme näin napsen. Ei siirrytä tästä mapista, että Pohjois-Karjalasta mihinkään tällä ideallani. Joo, jatkaa Pohjois-Karjalasta, eikä maksa mitään tuleminen tänne. Kätevää. 33 minuuttia tämän videon pituus. Visin planeettia, 42 osa Pohjois-Koralli, Karolinen ja seuraavan kerran Floridaan sitten joskus. Kun saan rahat kasaan, teen sen. Sitten teen videon sieltä Floridasta seuraavaksi, kun joskus sillä olen. En tiedä koska sinne pääsen edes, mä niin paljon aikaa menee sen. No, joskus kuitenkin ennen joulua. Niin, Massika Kuusys, kiitän seurasta ja näkemiin!